Mä otan Showmanin. Jou. Snowman. No ihan sama. Eikä ole. Mun supertaktiikka on aurinko heittelevä pommi. Ai. Ei ihmettä ääniä kuulu. Äänit ei ollut päällä. Sori sitten sitä viime jaksosta. Nyt olette musiikki. Ja mulla tää ihan pippua tulla. Mä tapaan sut! Sä et koske muun! Sä et koske muun! Headshot. Sä et koske muun, tapas! Mä hyppeilen vaan tähän. Demoman hyökkäsi! Ui että kun nätti! Ai, mä oon piilossa! Sä et nää mua. Mä näen. Ylipaini räjähdys. Ai et. Ai. Nää. Keijuvoimaa! Keijuvoimaa! Ilokaasua! No ilokaasu on sun housu. Ja delas. No Dila on ihan rauska. No niin auta! En auta. Auta. No nyt lähtee aurinkomies! Jee, mä kuolin, jes. Mä otan sit sen auto, mikä siihen syntyy. Et ota. Mä muuten pärjään. Ai. Die, headshot. Valmiina. Täältä ei tuu, jos oot siinä päällä. Ai et. No niin. Mä tulen kyytiä. Mä otan sut kiinni vielä. No, mä otan alukselle soleso. No, sä saat tän. Mä kuolin jo. No tuu. Mä oon Superman. Et oo Superman. Oon. Et oo. Mennään yhdessä. No missä oot? Mä oon täällä. Missä? Mä otan Ei auto. koske muuhun. Ne koskee Mä oon heitä lumia. pommeja. Ei kun älä spreilaa niitä, ne vihastuu sulle. Tai itse kuolet sitten. Tää antaa nyt myös Mä kohtaa. spreijaan. Leso. Ihan oikeesti tuu. Sä et näe. Mä otan autoa. Mä otan taksia. Hei, pysy sinne kohta sinne päälle tulee kauhean sota. Mä teen sinne yllätyksen. Nyt se tulee sota sinne ylös. Joo, mä oon tässä. Demoman. Ai että! Hei! Mä oon väärä! Et sä oot täällä. Enkö? No mä en ainakaan näe sua. Missä tää on? Hei, älä! No vitsi, mä otin kattonut sun kuolleen ruumiin täällä. Siellä se siinä pakkauksesi on. No nyt lähtee aurinkomies. Aurinkomies lähtee. Se kuka alkaa mulle saa aurinko. Eli saa aurinko-loman. Nyt ei Superman tekniikkaa ja miksi... Superman! Böbröp! Missä sä oot, Emil? Ai siellä. Mä näen sut, mä heitän pommeja. Emil menoo. Mä tuun sunkaan. Et ikinä tiedä missä mä oon. No tiedän, sä oot siellä. No toisella puolella on. Loole, ei mennä kummallekaan. Ja oikeesti mä näen sut. Fail! Offen vai täällä. Mä hyökkään jo. Tadaa! Onko venää mua? Mä olin avaruusmies. Mä kuolin. Eikö se jäädyt? Pam! Mulla on enää 1 sentti, onko tää 6 elämää? Ja kun mä kuolen, mä synnyn... Elikkä käydä kun Kuka alkaa mulle? Mä muutan sut lampaaksi. Eikö sä teet taikavoimaa, sä oot pyro siihen. Sä oot pyro, mitä julmat silmät näkee, jos sulla on se ilokaasu, niin se... No mun ilokaasu, joka muuttaa ankaksi. Ota mut kyytiin. Ota. Mut sä et vaan ikinä näe mut. Enkä mä näe sut. Mä en näe sua. No niin, tuu kyyti!
Ota alta. Ei olla automännit. Automan. Rekkakuskit. Me nähdään. Mennään. Tuu mennä valtaan joku paikka. Mennään valtaan punaisten tukkarille. Mennään nyt tonne punaisten tukkarille. Joo, mä tuun. Ei, onks noi jo vastuksia? No ei kenenkään vaan noin. Hyökkäykseen! Jee, nyt tuu härnää! Mä kuolin. Ei. Ja. No niin, mä lähden aina. Tuottaa mut kyytiin. No, mä ootan. Tiediskoo. Cheeseboard! Noin. Hyökkäykseen. Tuonne päin. Tuonne päin! Tänne päin. Tuonne päin! Älä ihan oikeesti. Ei mä ammulla, mä oon hullut trollalla. Ammu niitä! Mä tiputan sut! No mut älä mene poispäin, äläkä tipu. Mä ammun sua. Oliko pakko tehdä toi? Oli. Pommeja ei olla mulle! Pommeja, ilmaisia pommeja, ostakaa ja kuolkaa. Niin. Samat sanat. Samat äänet.